Kun Katrin puolisolla Eskolla diagnosoitiin muistisairaus, molempien tunteet ja ajatukset myllersivät. Miten elämä muuttuisi? Eskolle muistisairausdiagnoosi oli vaikea paikka. Hävetti ja pelottikin. Oli sellainen tunne, että myötäkulkijoita ei ole. Se on aika sellainen yksinäinen olo. Katri ja Esko eivät tienneet, mitä oli tulossa, ja heistä tuntui, että asiasta on hankala puhua. Uuden asian äärellä oleminen jännitti. Pariskunta ei tuntenut muita samassa tilanteessa olevia, joten he kokivat tarvitsevansa vertaistukea. Kaipasimme tietoa siitä, miten tästä eteenpäin, miten me pärjätään ja millaista apua voi saada. Omahoitovalmennusryhmään osallistuminen voi tuoda iäkkäälle pariskunnalle tunteen siitä, ettei ole yksin muistisairauden kanssa. Lisäksi se voi rohkaista pariskuntaa puhumaan muistisairaudesta avoimesti. Lue lisää osoitteesta vtkl.fi/omahoitovalmennus.